Maaliskuun 17. päivä ja kynnöspelto näkyy. Ja pilve, tai tommonen sinipilvinen taivas. Ei ihan näy tonne joelle, mutta siellä virtailee jo vesi. Kyllä se sieltä uhkaavasti takatalvi vielä tulee. Käppäilläpä varsin tässä pihalla. Harvinaista tähän voi aikaan tämän. Tuo se on mukava, mikä tuolla paistaa. Ja siellä vielä veden lorina vaan kuuluu. Mukavaa pakkasten jälkeen niin tämmöinen. Ensimmäiset joutsenetkin näin tänään. Ei kylläkään tässä meillä, mutta tuolla kävin kylään. Joo. Tämmöstä täällä. Tähän voi aikaa. Ei viitti oikein lähteä tuonne jokirantaan. No niin. Läts märkää tämä nurmikotkin. Pysytään tässä kuivalla alueella. Pääsee nytkin jo kohta rammalle. Lumiukosta ei oo muista kuin nenä. Oli tänään tarkoitus viedä pojan kotteron huoltoon vai ei tässä jaksanut kautta kerkiä. Jahuo. Ei pääsisi. Onhan se koko talven oottanut. Katsotaanpa varsin. Onko meille tälle päivälle tullut juurikaan sähkö? Näkyy tullut. Ihan hyvällä tehollakin tulee koko ajan. Joo, hyvä. Sähkölasku kiitti. Käypä kahtoo, kun nuo paneelit tuolla, niin lämmittänyt vettä. Pääseekö maalämpöpumppu? Täällä näkee vittu, tuo on vähän hämärä paikka. Ei taida saada selvää vai? On se lämmittänyt silloin, kun katolla on 27 asetta kennossa ja varaajaa se on lämmittänyt jo parinkymppiin. Varaaja on tämä järjestelmän varaaja, niin se on ollut siellä alle 10 asteessa. Vai näkyy se jo. Vettä lämmittää. Mukava.
Sekin on sähkösäästöä, kun se on auringolla energiaa ja lämmitetään. Tässä istua tuolla toimistossa vaan, kun ei oikein innosta tämmöisellä ilmalla istua. Mutta toisaalta täällä on melko kylmä tuuli. Jatketaanhan taas.